Pieni hetki. Pysyy se puolin tuossa, että laittaa sitä pysymään siinä. Elikkä ylöspäin jonka mukaan puolet nuorista aikuisista olisi ylös ja 2030 vähän mennessä. Sitten Kemianteollisuuden ja metsäteollisuuden mielestä tärkeämpää on nostaa ylös. osaamistasoa kuin koulutustasoa. Teknologiateollisuus vaatii, Sulle. että 70% nuorista aikuisista pitäisi Riittää. olla korkeakoulutettuja vuoteen 2040 Tässä mennessä. puukola. Tämä on vähän huono. Puukola. Itsekin kepillä. Eteen. Keppi on, käsi on täällä. Keppi tuolla. Näin. Ota alas. Käsi tänne. Ota se alas. Elikkä näin. Ei voi näyttää yksin kunnolla. Pieni hetki.